Hei kaikki ja mukavaa, että kaikki ihmiset ei ole vielä lähtenyt kotiin. Viimeistä viedään, eli on ollut pitkä, mutta mielenkiintoinen päivä ja hyviä puheenvuoroja on kuultu. Toimin tosiaankin suunnittelijana Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysvirastossa ja mulla erityisalueena on vammaistyö, kehitysvammahuolto ja omaishoidon tuki. THL:n sivuilla vammaispalveluiden käsikirjassa on hirveän hyvin esitelty näitä kuljetuspalvelun päätöksentekoon liittyviä osa-alueita, että mä nyt sitten valitsin myöskin puhua tämmöisestä oikeastaan ihan hyvin konkreettisista käytännön käytänteistä yhdessä kunnassa, eli tässä tapauksessa Helsingissä. Ja tuossa Anni jo esittelikin hakemusosastoa, eli mä yritän, ettei puhuta samoja asioita päällekkäin. Eli nyt sitten ihan tämmöinen lyhyt tilastokatsaus, joka tukee aika paljon sitä, mikä jo aikaisemmin esiteltiin kuljetuspalveluista niin kuin koko maan osalta. Eli meillähän Myönteinen päätös vammaispalvelulain mukaisesta kuljetuspalvelusta oli vuonna 2014 niin noin lähes 12 000 asiakkaalla. Sosiaalihuoltolain mukaisia päätöksiä myönteisiä oli runsaat 5 000. Matkoja tehtiin yli 500 000 matkaa vuodessa vammaispalvelulain mukaista matkaa ja lähes 100 000 sosiaalihuoltolain mukaista matkaa. Kustannuksina niin vammaispalvelulain mukaiset matkat teki noin 24,5 miljoonaa euroa vuodessa ja sosiaalihuoltolain mukaiset sen 4,6 miljoonaa euroa vuodessa. Osuus vammaispalveluasiakkaista, kuinka moni saa kuljetuspalvelua, niin on 91%, eli lähes kaikki meidän vammaispalveluasiakkaat saa kuljetuspalvelua muiden vammaispalvelupäätösten lisäksi. Kustannuksista tämä vammaispalvelukuljetustuki nielee yli kolmasosan kaikista kustannuksista. Mä halusin tämän tilastojutun lähinnä sen takia, että jotenkin mun mielestä tämä konkretisoi hyvin sen, että miten suuresta palvelusta on kyse, merkittävästä palvelusta tänä päivänä. Tuossa on myös tämä ikärakenne, eli niin kuin jo aikaisemminkin tuli esiin, niin myös Helsingissä niin lähes 65% kaikista kuljetuspalvelun asiakkaista on yli 65-vuotiaita. Ja tämä tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, että miten tässä uudessa laissa niin tähän asiaan tullaan ottamaan kantaa, tai tuleeko tämä muuttuu, mutta että se on hyvin vanhuspainotteista. Että tosiaan niin yli viidesosa on yli 85-vuotiaita. Mutta niin kuin todettu, niin vammaispalvelulaki ei tunne ikärajoja. Hetkinen. Okay. Joo, eli Helsingissähän on käytössä tämä matkapalvelukeskus, jonka kautta kaikki matkat tilataan pääsääntöisesti. Samoin pääsääntöisesti matkat pyritään yhdistelemään. Tietysti työ- ja opiskelumatkoja ei yhdistellä ja erityisistä muista syistä määriteltyjä matkoja ei yhdistellä, mutta silti ne tilataan matkapalvelukeskuksesta. Meillä on myös 850 asiakasta, jotka on irrotettu matkapalvelukeskuksen käytöstä eri syistä, mutta että tätä en nyt sen enempää avaa. Siinä on erilaisia terveydellisiä syitä, miksi näin on tehty.
hakemuksesta Anni jo tuossa kertokin. Sen verran vielä tarkentaisin, että tietysti suullinen ja kirjallinen hakemus käy, tai suullinen hakemus lähinnä käynnistää tämän hakemusprosessin. Eli nämä kaikki määräajat, jos niitä lasketaan, niin lasketaan siitä suullisesta hakemuksesta. Toki vaikka asiakas esittää suullisen hakemuksen, niin häneltä pyydetään se myös kirjallisena. Sen verran haluaisin tuosta lääkärin todistuksesta sanoa, että me on mietitty sitä, ja niin kuin J.P. tuossa sanoi, niin sitähän ei laissa edellytetä, että se pitäisi olla lääkärin todistus. Sitä on mietitty, että onko mielekästä, että tuossa lääkärin todistuksella on niin suuri merkitys, kun usein hakijoiden kohdalla niin tilanne on se, että he on mennyt terveysasemalle, siellä on 10 minuuttia aikaa keskustella lääkärin kanssa, jota hakija ei tunne entuudestaan, että onko tämä 10 minuuttia tuntematon lääkäri niin riittävä arvioimaan sitä toimintakyvyn puutteita, että tulisiko se olla fysioterapeutti, että sitä on jonkun verran mietitty, mutta edelleenkin meilläkin se on lääkärin todistus. Ja sitten tosiaan niin nämä lakisääteiset määräajat säätelee myös meidän päätöksentekoa, eli 7 päivän sisällä yhteydenotosta on asia otettava käsittelyyn, eli tämä tosiaan koskee myös tätä suullista hakemusta. Ja 3 kuukauden kuluessa niin on päätös saatava aikaiseksi. Me ollaan aika hyvin pysytty tässä aikataulussa, tai noahan on nämä asunnonmuutostyöt, jotka joskus viivästyttää tätä tai aiheuttaa sitä flappia, ettei kaikkia saada 3 kuukauden sisään. Ja tosiaan niin hakemushan käsitellään sitä kuukautta koskevana ja sen kuukauden alusta lukien, jolloin hakemus on tullut sosiaalityön yksikköön. Eli päätös aloitetaan sen kuun alun ensimmäisestä päivästä. Viime vuonna meillä oli hakemuksia 4039 koko vuoden aikana. Toki niistä on osa tällaisia vanhoihin päätöksiin liittyviä erilaisia muutoksia, esimerkiksi lisämatkoja tai vastaavia. Et hakemukset meillä on lisääntynyt vuodesta 2013-2014, niin ne on 2-kertaistunut. Arvioinnista Anni tosiaan kertoi tuossa enemmän, mutta että arviointihan perustuu asiakkaan elämäntilanteeseen ja tämän toimintarajoitteen kartoittamiseen. Arviointiin meillä liittyy työntekijöiden tekemät kotikäynnit, mahdolliset asiakashaastattelut, palvelusuunnitelmaa käytetään arvioinnin pohjalla, mikäli sellainen on jo valmiiksi tehtynä. Sitten meillä on Helsingissä käytössä tämmöinen moniammatillinen työryhmä, jossa on lääkäri, fysioterapeutti ynnä muu, mikäli tarvitaan tällaista erityistä moniammatillista näkemystä tämän hakemuksen pohjaksi. Ja sitten myös fysioterapeutin koematkoja tehdään tarvittaessa. No, päätöksestä sen verran. Meillä Helsingissä päätöksen tekee kuljetuspalveluohjaaja, aikaisemmin se oli sosiaalityöntekijä. Päätöksestä tehdään aina tämä asiakaslain 6. pykälän tarkoittama hallintopäätös. Ja kaikkiin hakemuksiin annetaan aina kirjallinen päätös, johon liitetään tämä muutoksenhakuohjeet ja sisältyy tämä muutoksenhakuoikeus. Poikkeustapauksessa voidaan antaa suullinen päätös. Tämä koskee lähinnä sitä, että asiakkaalla on ennestään kuljetuspalvelupäätös ja sitten hän haluaa jotain muutosta siihen. Pikaisesti tarvii esimerkiksi seuraavana päivänä tolppaluvan, eli hän voi tilata auton lennosta ja se voidaan antaa suullisesti ja siitä tulee myöhemmin sit se kirjallinen päätös. Sitten tämä oli tämä hyvä kohta, mikä nyt on tullut useassakin puheenvuorossa esiin, eli päätöksen selkeys on tosi tärkeä asia. Tämä on ehkä urbaani legenda, mutta eikä koske vammaispalvelua, mutta kuvaa ehkä tätä, kun jos päätös ei ole selkeä,
oli tämmöinen ikäihminen, joka oli saanut päätöksen, joka oli noin 5 sivua pitkä. Ja vaati semmoinen 1,5 tuntia 5 sosiaalialan ammattilaiselta selvittää, että mitä siinä oli päätetty. Koska se ei ihan heti käynyt ilmi, että ei ihme, että asiakas ei ymmärtänyt, kun ei sitä ymmärtänyt ammattilaisetkaan. Siinä oli tosi monta sivua, mutta toivottavasti sellainen on vain harvinainen poikkeustapaus. Eli tämä selkeät päätökset on tosi tärkeä. Eli siinä pitää näkyä, mikä viranomainen se on tehnyt, keihin se päätös kohdistuu, mihin se perustuu, mihin asiakas on oikeutettu ja velvoitettu, ja henkilön nimi ja yhteystiedot, keihin voi ottaa yhteyttä. Tuosta päätöksen perustelusta sen verran, että tosiaan niin se on tärkeää, että päätöstä ei voi perustella sillä, että kunnan pysyohjeessa lukee, että kunta tulkitsee lakia näin, vaan että päätöksethän on aina tällaisia yksilölliseen arviointiin perustuvia, juuri sitä ihmistä koskevia. Päätökset on määräaikaisia tai toistaiseksi voimassa olevia. Määräaikaisia ne on usein sosiaalihuoltolain mukaisen kuljetustuen päätökset tai sitten tilanne, missä on oletettavissa, että esimerkiksi 5 vuoden sisällä on mahdollista kuntoutua asiakkaan sen hetkisestä tilasta. Ja kuten kaikki varmaan tietää, niin laissahan sanotaan, että vähintään 18 yhdensuuntaista matkaa kuukaudessa ja nämä mahdolliset opiskelu- ja työmatkat ja matkat päivätoimintaan myönnetään. Sosiaalihuoltolain mukainen kuljetustuki on, niin kuin jo tuossa aikaisemmin tuli esiin, niin Helsingissä pääsääntöisesti vanhusväestölle myönnetty. Meillä on tuloraja 1 557 € bruttokuukaudessa yksin asuvalta ja 2 870 pariskunnalta. Tällä hetkellä matkoja myönnetään 4 yhdensuuntaista kuukaudessa. Päätös voi myös koskea, tosiaan niin kuin aikaisemmin sanoin, irrottamista tämän matkapalvelukeskuksen käytöstä. Se voi koskea vuosijaksotusta. Siinä voidaan myöntää tarvittavat lisämatkat. Ja päätöksen pohjalta tehdään asiakkaille asiakasprofiilit, missä määritellään nämä tarkemmat niin kuin kuljetuksen järjestämiseen liittyvät kysymykset. Päätös voi vähän erota, onko kyse määrärahasidonnaisesta vai subjektiivisesta oikeudesta. Eli vammaispalvelulaki on subjektiivinen oikeus ja se voi muodoltaan sitten olla vähän erilainen. Päätös voi sisältää myös ehtoja ja maininnan siitä, että päätöstä voidaan arvioida tietyn ajan sisällä. Asiakkaalle voidaan laittaa velvoite tilanteessa tapahtuneista muutoksista. Kielteisiä päätöksiä meillä oli vuonna 2013, niin 8% vammaispalvelulaissa, sosiaalihuoltolaissa 3%. Jaostoon muutoksenhakuja tuli samana vuonna niin noin 50 ja jaosto muutti niistä 9. Ja onko kuinka paljon aikaa? Ei se tule enää. Saat lopettaa kuitenkin. Saanko me yhden mainospätkän? Tämä ei niinku kuulu tähän, tämä on vaan mainosta. Kun tuossa puhuttiin aikaisemmin siitä, tästä ikäihmisten liikkumisesta ja julkisista, niin mä haluaisin mainostaa tällaista, että Stadin ikäohjelmaan liittyen, eli mikä on Helsingissä tämä vanhusten ikäohjelma, niin siihen liittyen niin meillä alkaa nyt kulkemisen teemavuodet 2015-2016, ja siinä on tarkoituksena erityisesti ikäihmisten julkisten liikennevälineiden käyttöä lisätä yhteistyökumppaneiden kanssa. Eli siihen sisältyy erilaista rollaattorikoulua, vertaistukea, luentoa, tiedottamista yhdessä HSL ja eri järjestöjen kanssa. Että toivottavasti se poikii hyvää liikkumista meidän julkisilla liikennevälineillä, erityisesti vanhusväestössä. Kiitoksia teille ja kiitos kun jaksoit. Kiitoksia.